on varmaan sitten ollut. On jos jonkin sorttista valoa siellä. Joka pojalle omat valot kyllä on. Vähän on lenkkiä vaan, että jakarin kuvaa siellä ja ovi on auki valoa ja jarrupalavaloa ja polttoainevaloa ja turvatyynyvaloa. Voi sitä vielä ei sen saa valita itselleen, se ei oo. Vipasto ei käsittääkseni toimi. Se vähän tippasee joo.